miehen Mikko Koivu puolestaan hoitaa kiekon ja Koivulta hyvä syöttö ja hyvä laukaus sinne menee! Maalintekijänä Mikko Eloranta 4-0 ja tsekki on lyöty. Se selviää, kumpana päivänä pelataan, se selviää sitten viimeistään lauantaina, kun Suomi kohtaa Ruotsin. Lehtinen vetää 3-0 rystystä ylänurkkaan ja tämä peli on nyt lopullisesti selvä. Se ampumaan, mutta Kimmo Suomi lämpenee heti ensimmäistä hetkiä, nyt tulee Suomi. Tuomo Ruutu kuskaa kiekkoa, Jokinen menee luukulle ja sinne kiekko tulee, Kempis selviää tilannetta, sinne menee! Näin Suomi siirtyy tässä onnekkaasti 1-0 johtoon. En muista monta maalia hän viime vuonna NHL teki, mutta... Tässä tehdään ja Jokinen tekee hanskan kautta. Nyt tulee, ei nyt ihan Salon, mutta Selkvistit kuitenkin. Taululla näy, mutta nyt Tumminen ampuu ohi maalin. Timonen loistava syöttö, Kapanen löytyy ja maali! Haakman tekee vihdoin ja viimein 1-0. Tässä sahattiin Saksan puolustus täysin pirstaleiksi. Jokinen voittaa aloituksen aloiton ja Suomi siirtyy 2-1 johtoon. Tuomo Ruutu taistelee ja tässä tohinassa kypäräkin lähtee päästä. Näin on paikka ja sinne menee Olli Jokinen tekee maalin. Numerot ovat 1-1. Kuitenkin jarrut päälle ja Suomi tulee nyt vahvasti, kun Koivu päätää keskelle. Väänänen. Koivu menee takatolpalle ja loistava syöttö ja Koivu tekee maalin. Aivan loistavaa. Pystyykö USA vielä kerran ampumaan kohti Suomen maalia? Jokinen vie tämän aloituksen, kiekko jää pyörimään siihen ja tämä peli on selvä. Suomi menee World Cup-finaaliin ja Leijonien juhlat sen puolin jäällä alkavat. Onpa rievastuttava voitto. Suomi lähtee todellakin Toronton finaaliin ja tätä olisi aika harva uskonut.